Huomenta. Soitelen kertomaan, että... Jos sairastut, soita heti esimiehellesi ja ilmoita asiasta. On tärkeää, että ilmoitat esimiehellesi heti sairastuttuasi, jotta hän voi etsiä sijaisen työkohteeseesi. Muista, että ilmoitamme sairastumisesta aina soittamalla. Mikäli sairauspoissaoloja kertyy 9 päivää 4 kuukauden aikana, käy esimies työntekijän kanssa välittämisen keskustelun, jotta jo varhain pystytään ehkäisemään toistuvat ja pitkittyneet poissaolot ja tarpeen mukaan keventämään työn kuormaa. Uustrin. Tarvitset sairauspoissaololta aina todistuksen. Kun olet työskennellyt Sollilla 4 kuukautta, olet oikeutettu käyttämään yleislääkäritasoisia palveluita työterveyshuoltomme kautta. Voit pyytää esimieheltäsi maksusitoumuksen ja varata joko itse tai pyytää esimiehestäsi varaamaan ajan työterveyshuoltoon. Sollissahan on käytössä tämä Sol Life-ohjelma, joka on varhaisen välittämisen malli. Ja Sol Life-ohjelman tarkoituksena on tukea työntekijöitä jaksamaan työssään ja pysymään mahdollisimman hyvässä kunnossa. Jos sitten käy kuitenkin niin, että työkyky jostain syystä alenee tai tulee poissaoloja paljon, sairastumisia, niin ehdottomasti kannattaa joko niin, että esimies ottaa asian puheeksi työntekijän kanssa, tai sitten niin, että työntekijä voi myös ottaa esimiehen kanssa keskusteluun se, että mikä siinä työssä kuormittaa. Lyhyiden 1-3 päivän flunssa, vatsatauti tai muiden epidemialuontoisten sairastumisten yhteydessä voit käydä terveyden- tai sairaanhoitajan vastaanotolla. Muissa tapauksissa ja pidempien sairastumisten kohdalla tarvitset lääkärin todistuksen poissaolosi ajalta. Sairastuttuasi selvitetään aina mahdollisuudet työskennellä korvaavan työtehtävän parissa. Sollissa on hyvin erilaisia työtehtäviä ja aina täytyy työntekijöiden huolehtia mahdollisimman hyvästä työergonomiasta. Erityisesti uudet työntekijät, niin on tärkeää huomioida se, että miten pystyy ehkäisemään mahdollisia työtapaturmia. Eli kaikista tärkeintä on huomioida jokaisessa työkohteessa olevat ohjeet, miten työtä tehdään, kuinka toimitaan tämmöisissä tilanteissa, jos jotain sattuu. Sollissa tavoitteena on 0 tapaturmaa. Omalla huolellisella työskentelyllä vältymme tapaturmilta. On erittäin tärkeää ilmoittaa ja täyttää läheltä piti raportti, mikäli työvuoron aikana meinasi sattua tapaturma. Kun läheltä piti tilanteista ilmoitetaan esimiehelle ja tilanteet käydään läpi, voidaan sillä mahdollisesti ehkäistä esimerkiksi työtapoja muuttamalla todellinen työtapaturma. Jokainen läheltä piti tilanne pitää kirjata ja raportoida. Mikäli tapaturma kuitenkin sattuu, ilmoita siitä heti esimiehellesi. Teette esimiehesi kanssa yhdessä tapaturmailmoituksen sähköisesti vakuutusyhtiöön.